löysin häkkärin. Se on tämmöinen Sofia 1133. Tai siis se sanoisi, että chatroomissa, että se on se heksani. Ja mulla on se häkkärin persoonalla. Ja sit mä laittoin, että onks häkkärisoitot on joskus sit laitoin ei laitto. Varmaan no, kyllä mä vielä häkkärin. Mä laitoin ei. Siis että mitä sitten. Oi, jos se tossa joo. Se ei ole sitä on mutta ei kuitenkin. Tää, jos kysytään, että haluatko luken tai jotain, niin älkää hyväksykö sitä. Tai niinku älkää hyväksykö sitä sen piirteen, vaikka et haluatko luken. Silleen, että miksi on tossa sun itse, niin älkää sanoa, että joo. Niin sä katsoit, missä se vastaa. Vähän kreipittää, että se vaikuttaa normaalille. Se oikein sen hetkellä. Miksi se? Oh my god. Siis tää nyt sanoo, että se häksäisi, jos se tietäisi mun sanotaan. Vaikka niin. Jos te pelottaa niin paljon tää tyyppi, niin estäkää ihan kysestä. Että jos vaikka ette ole vahvistettu sähköpostissa, niin kuin mä oon, niin sitten estäkää tää, koska tää saa jollain sovelluksella. Tää on vähän kriitikästä tää välillä katoainetta. Niin. Tosiaan. No ja nyt se alkaa kuulumaan. Tässä on samalla täällä yksi kaveri. Ja nyt. Wait, hold on. Fiora vastaa mulle. Me kohti edettiin lisää häittäviä. Siis eka se oli ihan hiljaa, seisosin mun tikkien vieressä. Ja sitten se kuva, että häkkäisi. Mä olisin, että miksi sä? Loppuu. Tiedätkö sakku? Ottakaa. Laitan tiedätkö aikana. Noin, sä ei tietokoneessa lopuuden. Mitä päästä tän chattiin? Koska voi päästä. Jos mä aiemmassa videossa sanoin, että sitten kaikista näistä hänkereistä. Mitä? Se tapahtuu, että mulla vaan vehkaa tuupata. Miksi mulla ei toimi? Mä tulin uudelleen sisälle ja ja pääsin takas sisälle. Mulla ei sisässä mitään, mulla vaan lakasi tosi pahasti.
Joo, mitä? Vasta aika tälle päiväksi. En tietenkään. Joo, jos ollaan kaikki kamassa. Siis, yhtäkkiä ihan peli. Tästä oli hirveä kivuja. Eli tää on kaikin puolin pentsaus. Mä en tunne tätä IRL-tä. Mun mielestä on meikin kaikin puolin käyttäjä. Ekana se U8 sut. Toisena se kinuu sut aneja, jos sulla on mitään. Jos sulla ei aneja, niin se kinuu sulta niinku jotain vaatteita tai vaaleistukset. Tai jotain hiuksia, mut sit ei niin kelpaa nää aloitukset. Mä yritän nyt tätä. Mä menin nyt takaisin tänne. Jos otetaan vaan uuden häkelin, joka se oli häkeli. Se vähän niinku luovutti sen hommassa silleen, että se vähän niinku joko kivon. Sai ehkä oma semmoinen häkeli. Mä pysyn täältä aina. Ei! Anteeksi. Mun seksi tässä. Nyt mä ehkä oikein laulaa, kun mä en tiedä maailman tätä suomea. Mä vaan hyvää yhdessä. Joo. Antakaa olla. No. Sorry, here on the way video. Which man did mitä voisi tehdä loppuun. Minä sanon vaikka, kun tuntuu aika paljon kaupunkia, johon tekemässä. Joo, I don't care. Tiedän, ja mun äänikulutus huonosti myös Retsun videossa, koska jos on aika paljon kiitä tai kiitetään jotain, niin se kuuluu yrittämään isona. Mä en tiedä miksi. Hei! Tiedä miksi sä pyysit mua. Joo. Miksi sä oikeesti oot tänään muuta kun mä kohtaan sillä hei haluuks viipistä, mä sillä ei. Mä en tiedä, että mä oon tällä viipistä. Sorry, se ei ole hauskaa. Siinä ei ole mitään hauskaa. Se on lisäksi. Yleensä, tai siis ennen mua niin yritettiin enemmän häksyä. Ja suostaa. Mutta se on ehkä se on. Nyt hän näytän, että oli töissä alussa. Bra. Hän ei saa sitä.
Käydä nopeasti ketos. Ei oo. Täällä ei oo ketään muuta kuin mä. Ja siellä on Amerikan kohdalla. Ja siellä saattaa vähän. Joo, mä tiedän, että ulkomaalaisilla oli vuonna 10 häkkeet. Mutta mä en sitten siis ehkä joku toinen kerta. What's wrong with you? Ei asu paikalla tyttö. Etsin dumb. Tää vaikuttaa hyvältä. Okei. Joo. Jos tässä on screencast, tässä olisi sellainen sensuroitu juttu, niin mä ehkä sensuroisin kaikki noita viisi. Ja nyt sulla kotanssi. Ihan oikeesti. Mut musta sulla on paha fiilis. Joten unohtakaa tää. Unohtakaa hänet. Häntä ei tarvitse. Mitä? En oo. Miksi? Okei, mä en tiedä, mitä voi selittää. Mut se on kummallinen. Joo. Mutta nyt mä katson pikamuistista, joka mulle jäi. Otin ja mä